Elokuun 17. päivä tehdään suomalaista urheiluhistoriaa. Tuolloin Olli Mäki kohtaa amerikkalaisen Davey Moore, hallitseva höyhensarjan maailmanmestari. Te voitte olla varmoja, että tullaan tekemään kaikkemme, että mestaruus jää Suomeen. Sä voisit nyrkellä kameralla. Julma ilma. Olla ihan rehellinen. Totta kai. Mullehan sun pitää nimenomaan olla rehellinen. Tiedätkö, musta tuntuu, että mä luulen, että mä oon rakastunut. Joo, terve. Aha. Kai se ymmärtää paskin hetki rakastua. Joo, joo. Nyt sä kasaat itse. Joo, hei, kiitos paljon.